Moi! Tervetuloa takaisin tänne meidän YouTube-kanavalle. Tänään ruudussa Ronja, minä. Ja tänään teemana olisi ensiasunnon ostaminen. Ja koska te varmaan jotkut teistä ehkä tiedätte, ja sinä myös tämän videon jälkeen tiedät, että sijoitusasunnot on yksi mun tapa vaurastua. Ja ne ovat iso osa elämää, ja olisi tosi hullua ylläpitää tämmöistä YouTube-kanavaa, jos en yhtään myöskään asunnoista puhuisi. Niin tänään mä kerron teille lisää mun ensimmäisestä sijoitusasunnosta, miten siihen päädyttiin, ja onko se vielä tallella, ja mitä siellä ollaan tehty, ja miltä tuntui ostaa ensimmäinen sijoitusasunto. No niin, koko mun sijoitustarina ainakin viime vuoteen asti löytyy muun muassa Harri Hurun Osta asuntoja -podcastissa, eli siellä voi käydä kuuntelemassa, jos tämän videon jälkeen haluat tietää, mitä tapahtui sitten. Mutta palataan ensin siis ensimmäiseen sijoitusasuntoon. Mä tiesin jo 19-vuotiaana, että mä haluan ostaa asunnon, ja silloinhan mä ajattelin ensin, että ostaisin itselleni, ja asuisin siellä itse opiskeluajat ja sitten sen jälkeen jättäisin sen vuokralle. Tämä ei ollut mitenkään sellainen asia, että tämä olisi mun perheessä tehty, eli mun vanhemmat kyllä omistaa oman kodinsa, mutta sijoitusasuntoja ei ole kyllä perheessä ollut. Mutta mulla oli vaan jotenkin tullut sellainen fiilis, että jossain on pakko asua ja mä en halua maksaa sitä vuokraa, koska se tuntuu siltä, että mä maksan jollakin toiselle, mikä siis on totta. Ja mulla oli kumminkin siinä sivussa töitä, joka tarkoitti sitä, että mulla olisi myös ollut ihan niin kuin varaa siihen maksamiseen ja sen asunnon hoitamiseen. Fiksuna totta kai kiersin pankit ja olin ylipuhunut vanhemmat laittamaan tontin vakuudeksi, mutta se kohtelu, minkä mä sain pankissa, niin ei ollut hirveä kivaa. Mä taisin olla varmaan tälle pankkihenkilölle jotenkin liian nuori, liian kokematon, ja hän ei ottanut mua mitenkään vakavasti. Tämä jäi tietenkin hampaankoloon mulle, ja jotenkin myös semmoinen epäonnistunut tunne, että en mä ikinä tuosta mitään asuntoa. Ja sen takia se jäi, eli muutin siis Turkuun vuokralle. En kadu sitä totta kai, koska oli ihanat kämpikset ja ne oli ihania niitä nuoruusvuosia, mutta tänään jos voisin jonkun vinkin antaa, niin on se, että se ei ole ei, vaan se on ensimmäinen ei. Eli kannattaa kiertää ja katsoa ja käydä muissa pankeissa ja miettiä muita vaihtoehtoja, jos sieltä ensimmäisestä pankista tulee vastaus, että emme myönnä sinulle lainaa tai meidän täytyy selvittää tai mitä muuta nyt sieltä voi tullakaan. Niin älkää antako periksi. Sitten kun olin muuttanut Turkuun, niin ei kestänyt kauan, niin tapasin oman mieheni, silloinen poikaystävä, nykyinen aviomies. Ja ostimme sitten yhdessä oman kodin. Ja siinä vaiheessa oli jo tapahtunut vähän muuta ja mieskin oli innostunut vähän sijoittamisesta ja oli sitä mieltä, että hänkin olisi valmis ostamaan sijoitusasunnon. Ja käytiin taas sitten pankissa, mutta pankki sanoi aika suoraan, että mä olin vielä silloin opiskelija ja mies oli just vasta valmistunut ja teki vielä töitä omassa vanhassa kotikaupungissaan, koska semmoista vakkaripestiä Turusta ei ollut vielä löytynyt, niin pankki oli sitä mieltä, että ei, että tulkaa takaisin myöhemmin. Ja me oltiin kumminkin päätetty, että nyt ei hyväksytä sitä ei-vastausta, vaan alettiin sitten miettimään, että mitä me voidaan tälle tilanteelle tehdä, miten me voidaan myydä tämä pankille niin, että ne innostuisi tästä ja ottaisi meidät asiakkaaksi ja myöntäisi meille sitä lainaa. No, verkostossa on voimaa, joten alettiin sitten juttelemaan tuttaville, ystäville, ympärille ja selvisi, että oli muitakin, jotka oli miettinyt sijoitusasunnon ostamista. Meiltä sitten loppupeleissä oli tämmöinen 4 hengen kopla ja ostettiin siis ensimmäinen sijoitusasunto yhdessä. Eli 4 omistajaa, jokainen osti siis 25%, mikä tarkoittaa, että jokaisen laina oli siis vaan 25% siitä isosta lainamäärästä. Kun lainapäätös oli saatu, niin lähdettiin totta kai heti sitten kartoittamaan, että mitä kaikkea Turusta löytyy. Ja
Ja pikkuhiljaa löydettiinkin semmoinen kohde, joka oli tällä hetkellä vuokralla, mutta omistaja halusi sen myydä. Ja se oli ollut aikaisemmin myynnissä korkeammalla hinnalla. Me oltiin sitä jo silloin katsottu ja ajateltiin, että no, et käydään nyt kumminkin katsomassa ja voidaan heittää joku tarjous ja katsotaan sitten, että jos se hyväksytään. Ja tämä asunto oli yksiö Turun keskustan kupeessa, noin 34. Ja siellä ei kyllä ollut kyllä mitään periaatteessa tehty, että se oli kyllä aika semmoinen originaalitapaus, jos näin voisi sanoa. Ei mitenkään siis niin kuin huonokuntoinen siinä mielessä, että asunto oli kyllä pidetty hyvin ja näin, mutta vaati kyllä pientä pintaremonttia, jos näin voi sanoa. Tästä kyseisestä asunnosta tehtiin tarjous ja loppupeleissä päädyttiin sellaisen ostohintaan kuin 78 000 euroa. Ja tämä siis sitten jaettuna neljään niin oli mun osuus siitä ensimmäisestä asunnosta, plus verot plus muut. Vuokralainen jäi siihen asumaan ja ylläpidettiin sit sitä ihan sillä tavalla vaan, että ei tehty mitään siinä tilanteessa, kun vuokralainen oli siellä. Sen jälkeen, kun vuokralainen sieltä muutti pois, niin tehtiin semmoinen nopea pieni pintafreessaus, eli maalattiin vähän seiniä ja tehtiin se, mikä pystyttiin, eli vähän korjattiin jotain pientä siellä kylpyhuoneessa, koska tiedettiin, että jossain kohtaa on jonkin sortin putkiremontti tulossa. Ja taloyhtiössä jotenkin tämä putkirempasi koko ajan siirtyi, niin loppupeleissä se meni sitten niin, että kun asunto oli vuokrattu pari vuotta, niin sitten sen jälkeen tehtiin kokonainen kunnon remontti. Eli tehtiin lattiasta kattoon kaikki uusiksi. Siihen remonttiin käytettiin yhteensä 7000 euroa ja siihen sisältyy siis pelkästään materiaalit, eli työt tehtiin itse. Tämän remontin jälkeen, mihin oltiin käytetty se 7 000, niin sen asunnon uusi arvioitu hinta oli 126 000. Tässä oli tietysti myös mennyt jo semmoinen 7 vuotta myös välistä. En tiedä sen asunnon arvoa tänään. Tämä arvio, mikä saatiin silloin, niin saatiin 2018. Veikkaan, että se on ehkä siitä vähän noussut, mutta ei nyt siinä mielessä merkittävästi. Asuntoon on tulossa pikkuhiljaa vielä putkiremontti, siitä on nyt ihan päätetty. Ja se tulee tekemään sen, että se tuotto tietysti vähän nyt laskee, mutta kumminkin pysytään sen 4% yläpuolella. Se, mikä tässä asunnossa on ollut tosi hyvä alusta lähtien, on ollut se, että se on ollut kassavirta positiivinen, mikä tarkoittaa siis sitä, että meiltä ei mene meidän henkilökohtaisilta pankkitileiltä yhtään rahaa siihen lainanmaksuun tai vastikkeisiin tai muuhun, vaan se vuokra maksaa kokonaan meidän lainat ja meidän vastikkeet. Ja tämän takia se asunto olikin niin hyvin turvallinen ensimmäinen ostos. Totta kai oltaisiin luultavasti ostettukin, vaikka se olisi ollut pikkasen miinuksella, koska meitä oli tässä 4, niin vaikka se olisi ollut sitten 100 miinuksella per kuukausi, se olisi ollut 25 euroa per nuppi. Ei tarvitse hirveästi säästää kuukaudessa, että saa sen 25 euroa sitten laitettua sinne asuntoon maksamaan itselle. Ensimmäisen asunnon ostaminen oli mulla se isoin muutos, joka on ohjannut mun elämää sen jälkeen, kun puhutaan rahasta ja säästämisestä ja sijoittamisesta. Eli mulla tuli siis tämä asunto monta vuotta ennen, kun ymmärsin, mikä pörssi on ja miten pörssiin pääsee. Eli siinä mielessä niin otin siis lainaa ensimmäisen sijoituksen, enkä laittanut 15 euroa kuukaudessa indeksirahastoon. Itse, jos neuvoisin jotain, niin neuvoisin, että kannattaa vähän opiskella ennen kuin hommaan lähtee, mutta ei myöskään kannata odottaa liian pitkään, koska pitää vaan aloittaa ja sit opit matkalla. Kun sanoin, että ennen ensimmäisen asunnon ostamista, niin kannattaa vähän opiskella. Hyvä vinkki on kuunnella esimerkiksi Harri Hurun Ostan asuntoja -podcastia, ja sieltä sä saat kuulla eri sijoittajien eri matkoja, niiden ajatuksia ja niiden tekemistä. Ja siitä voi saada tosi paljon inspiraatiota. Kirjoja löytyy myös. Hyvä vinkki on tämä. Eli Marko Kaarton Sijoita asuntoihin -kirja. Ja toinen hyvä kirja on tämä. Eli Joonas Oravan ja Olli Turusen Osta, vuokra, vaurastu. Täytyy myöntää, että itse en lukenut yhtäkään näistä. Ja en ole vieläkään lukenut niitä täysin läpi.
en sano, että kannattaa tehdä niin kuin minä tein, vaan kannattaa kyllä ottaa asioista selvää. Myös sen takia, että kun sinä menet pankkiin neuvottelemaan sitä ensimmäisestä lainasta, niin mitä enemmän tiedät, mitä paremmin tiedät sun omat numerot ja sun ajatukset, mitä sä oot hakemassa, millainen maksukyky sulla on, niin sen paremmin sä myyt sen idean sinne pankkiin. Hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti sait tästä jotain irti ja muista tilata meidän kanavaa ja laita myös se kello soimaan, niin saat tiedon heti, kun meiltä tippuu uusi video. Lisää videoita tulossa ja ihanaa viikkoa just sulle ja nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!